Moi. Pääministeri Marin pudotti aikamoisen uutispommin eilen torstaina eduskunnan kyselytunnilla, kun hän sanoi suoraan, että keväällä ei voitu kansalaisille suositella maskien käyttämistä, koska niitä maskeja ei riittävästi ollut. Keväällähän sosiaali- ja terveysministeriö ministeri Kiurun johdolla sanoi, että maskisuositusta ei anneta, koska ei näiden maskien käyttö ole hyödyllistä, vaan päinvastoin maskien käyttämisestä voi olla jopa haittaa. No minä ajattelen, että Suomen kansa olisi kyllä kestänyt kuulla totuuden ja olisi ansainnut kuulla totuuden. Sen sijaan kansa ei ansainnut sitä, että sitä tällä tavoin johdettiin harhaan. Nyt ei tarvitse ihmetellä, että osa kansalaisista vieroksuu maskien käyttämistä juuri sen takia, kun keväällä hallitus sanoi, että ei niiden käyttämisestä ole mitään hyötyä. Toivottavasti hallituksella ei ole sama linja sitten, kun tulee tämä koronarokote. Sitähän ei alkuun varmastikaan ole kaikille saatavissa. Niin toivottavasti hallitus silloin ei sano, että joo, ei sitä rokotetta kannata ottaa, että siitä ei ole hyötyä, siitä voi olla päinvastoin haittaa. Ja sitten kun sitä rokotetta on kaikille saatavissa ja olisi tärkeää, että kaikki ottaisivat sen rokotuksen, niin sitten nämä samat ministerit yrittävät näille epäluuloisille kansalaisille sanoa, että kyllä siitä on hyötyä ja kyllä teidän kannattaa se ottaa. Eli Suomen kansa ansaitsee kuulla totuuden. Pääministeri Marin on kysely yritysten yhteiskuntavastuun perään. Ja mikä siinä, koska kyllä yritysten on kannettava vastuuta ympäristöstä, henkilöstöstään. Elleivät kanna, niin eivät ne myöskään pärjää. Mutta mikä on tämän vasemmistohallituksen oma yhteiskuntavastuu? Ymmärrämme sen, että nyt on otettava velkaa, koska tämä korona on kyllä laittanut meidät kaikki polvilleen. Niin terveydenhuoltojärjestelmän, kunnat, yritykset, työntekijät. Mutta valtiovarainministeriö julkaisi maanantaina taloudellisen katsauksen. Ja sen mukaan koko tämän vuosikymmenen Suomi velkaantuisi. Siis hallitus lähtee käytännössä siitä, että koko tämän vuosikymmenen, joka vuosi miljardeilla Suomi velkaantuu lisää. Onko tämä yhteiskuntavastuun kantamista? Minun mielestäni ei ole. Moi!